Jo, what up kaikki saatanat teletapit, mikä meininki. Mulle kävi tässä vähän aikaa silleen hassusti, että mulla oli ihan sairaan tylsää. Ja mä sitten ajattelin, että mä menen tsekkaan vähän YouTubea ja etin sieltä jotain kiinnostavaa. Ja sit mä eksyn YouTube pimeälle puolelle, mulle käy tällä aika usein. Ja yhtäkkiä mun suosituksiin tuli video, jonka nimi on The Button. Se on siis tämmönen speed dating sarja, ja se ei ole yleensä semmoista materiaalia, mitä mä kulutan YouTubesta. Mulla oli vaan niin sairaan tylsää, että mä ajattelin, että mä sille mahdollisuuden. Hei, ehkä se on hyvä sarja. Ehkä mä niinku koukutun siihen ja sit mä alan kattoo niitä enemmän ja sit jee, hauskaa, kivaa, hyvä kokemus. No mut sit mä katsoin ensimmäiset pari minuuttia yhtä jaksaa, mä tulin siihen lopputulokseen, että mä löysin YouTubeen sairaimman ja kiusallisimman sarjan. No cap. Eli se, miten tää sarja niinku toimii, on se, että kaksi ihmistä, jotka ei ole koskaan tavannut, menee istuu pöydän ääreen. Ja se pöydän keskellä on tämmönen nappi, mikä voi heittää kaikkia kysymyksiä ja puhuu. Ja tää treffisarjan niinku tekijät pystyy ohjailla sitä nappia. Mutta ennen kuin nämä ihmiset menee istuu tähän pöydän ääreen, niin ollaan kysytty ihan sairaan henkilökohtaisia arkoja asioita. Mitä tää nappi pystyy heittää sit yhtäkkiä kesken treffien? Ja kun mä sanon arkoja henkilökohtaisia asioita, mä niinku tarkoitan next level niinku oikeesti kiusallisia juttuja. Mitä sä et ikinä ainakaan tois esille sun ensimmäisillä treffeillä? Divorced. You're divorced. Sä periaatteessa voit tuhota joku toisen ihmisen itsetunnon painamaan nappia miljoonien ihmisten edessä. Ja se on aika surullista katsottavaa, mutta sit taas samalla onhan se viihdettä. Onks mä vaan hirveä ihminen? Ehkä mä oon. Mut lähdetään ihmeessä tsekkaamaan, ja jos tää video on sun mielestä, vähän peukut pystyyn. Ja jos sä tykkäät tästä videosta, saat semmosen oman napin, mitä painamalla sä pystyt eliminoida ihmisen, kenestä sä et tykkää. Paina nappia, sä vaan katoo. Mitä helvettiä, mä alan katoo, ei? Okei, joo, chillatkaa, älkää nyt silleen, että mä en halua katoo. Ai niin, ja mä unohdin melkein mainita, tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä, mun pitää hommaa se bagi. Joten ennen kuin me lähdetään tappamaan meidän aivosolui ja tsekkaa tätä myötähäpeää ja kiusallisuutta, niin pidetään tämmönen ihan nopea parin minuutin mainoskatko. Mut tosiaan, tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä NordVPN:n kanssa. Ja mä huomaan, että joku siellä saattaa miettiä, että mikä on VPN, miten se toimii, voiko sitä syödä, mitä siltä tehdään. Tei mitään hätää, mä selitän teille, että miten VPN toimii. Ja sit mä selitän NordVPN:stä ja NordVPN:n hyödyistä. Eli yleensä kun sä yrität avaa verkkosivustoa, sun internetpalvelun tarjoaja saa pyynnön ja se ohjaa sut kohdesivustolle. Sun verkkoliikenne tosiaan kulkee tämän internetpalvelun tarjoajan kautta, joka sit näkee kaiken, mitä sä teet netissä. Kelaa, kaikki mitä sä oot kattonut netistä, se näkee ne. Ja se välillä jopa luovuttaa sun selaus historiaa mainostajille tai muille kolmansille osapuolille. Ja se on varmaan juttu, mitä kukaan meistä ei halua. Mutta ei mitään hätää, koska tässä vaiheessa VPN on ihan sairaan iso apu. Se ohjaa sun verkkoliikenteen VPN-palvelimen kautta, joka piilottaa sun IP-osoitteen ja salaa kaikki lähetetyt ja vastaanotetut tiedot. Eli NordVPN on tämmönen cybersec-toiminto, joka estää kaikki epäilyttävät verkkosivustot, joka takaa sen, että kaikki verkkouhat ja kaikki haitalliset jutut ei pääse uhkaa sun laitetta. Se suojaa sun laitetta myös botnet-valvonnalta, siitä huolimatta vaikka joku haitallinen ongelma olisi päässyt sun laitteelle, se ei tee sen enempää mitään tuhoa. Mutta jos sä haluat varmistaa vieläkin korkeimmat tiedot, turvan ja yksityisyyden tason, sä voit käyttää NordVPN:n Double VPN-toimintoa, joka lähettää sun verkkoliikenteen kahden VPN-palvelimen kautta. Se on ihan sairaan hyödyllinen esimerkiksi toimittajille tai bloggaajille. NordVPN tarjoaa myös helppokäyttöisen sovelluksen kaikille suurimmille käyttöjärjestelmille, esimerkiksi Windowsille, Macille, Androidille, iOSille ja Linuxille. Ja kelatkaa, että yhden NordVPN-tilillä voi suojaa jopa 6 laitetta. Sun tabletin, sun kännykän, sun tietokoneen, sun kahvinkeittimen, silleen, että sä voit suojaa 6 laitetta yhdellä tilillä. NordVPN on myös 247 asiakaspalvelu, että jos tulee jotain laskutusongelmia, tai sä et vaan tiedä, mitä se toimii. Sä voit aina kysyä asiakaspalvelusta, joka tosiaan toimii 247. Sä voit laittaa live chatissa viestiä, missä on ammattilaisia, jotka auttaa sua parhaansa mukaan, tai sä voit laittaa sähköpostiviestiä. Mutta nyt sä voit säästää 70% 2 vuoden tilauksella, eli 2 vuoden soppari on vaan 3 € ja 11 € kuukaudessa. Siis ihan oikeesti, miettikää kuin naurettava halpa hinta verrattuna siihen, kuinka paljon NordVPN oikeasti tarjoaa. Joten kannattaa tarttua tähän, käy ihmeessä nordvpn.com/nova-sivustolla ja käytä alennuskoodia Nova. Tähän settiin kuuluu tietenkin ilmainen kokeilukuukaus ja 30 päivän rahat takaisin takuu. Kiitos NordVPN:lle siitä, että ne sponsoroi tämän videon ja jatketaan ihmeessä tätä videoa. The date begins now. Hello. Hi. Hi, I'm Bjork. Jimmy, nice meeting you. Nice to meet you. Just want to say I'm super nervous. Okay, that's fine. We're all nervous up in here. Joo, mä oon niin hermostunut, mä oon niin pahoilla, niin ihan oikeesti. Mä en tunne mun naamaa. Mä voin nyt sanoa, että ei pääty hyvin, ihan oikeesti. Mä käyn jo sääliksi. Tell me about yourself. I'm an artist. I'm obsessed with societal issues and try to find a solution to that. And just be really aware of the problems going on in our society. York is a little emotionally unavailable.
You are? I am. I don't really date. Jimmy has been a magician since he was 6 years old. Oh my god. You're sick. Mm-hmm. Mistä teette Jimmylle näin paskasti? Ainoa mitä Jimmy haluaa on clap them cheeks. Ainoa mitä Jimmy haluaa on päästä vähän petipuuhiin. Ja sit kun niin menee kuitenkin ihan hyvin, niin tää nappi heittää, että by the way, Jimmy on ollut taikuri 6-vuotiaasta asti. Low key. Sit se nappi vaan menee punaiseksi. Koittaa tuhoa Jimmyn, selvästi. Me about being a magician. Well, cause I was bullied in elementary school. One time I just saw this lady doing a performance in the mall. So I was like really intrigued by it. I think everyone is inherently curious. And eikä, älä paina. Sorry, Jimmy. Tää äijä avautui siitä, että sitä koulukiusattiin. Ja ainut pieni hetki sen elämässä, kun se pääsi niitä traumoja karkuun, oli se, kun se keskittyi taikuuteen. Ja tää muija on silleen, että aha, taikuus, tosi kivaa. Hei, haluatko nähdä taikotempu? Hei, seuraava kättä, kato. Mua käy niin sääliksi Jimmy. Jimmy vaan tuhottiin. Jimmy tuli paikan päällä silleen, että sillä oli tämän verran itsetuntoa. Se pystyi luottaa. Ja se kaikki vietiin siltä pois näin. That was so mean. He just told me like such a deep thing. And I just nexted him so hard. Niinpä, eiks niin? Mä oon niin sairas. Se avautui mulle se traumoista ja mä olin vaan silleen, että ihan sama. Painu helvettiin. Ainakin toi oli se pieni hetki, milloin se pystyi nauraa ja iloita. Kun se pystyi tuhoa Jimin. You said her name was Bjork, right? Okay, cool. Like the singer. Yep. Just like the singer. Yeah. Jasmine is a model. Cool, so tell me about yourself. Niinku miksi? Nää treffit kesti jotain 3 sekuntia. Tavallaan ihan oikein tolle mun jälle, tai siis silleen, että karma. Nyt sä tunnet sen, mitä Jimmy tunsi. Why did you eliminate her? Can I wait till she leaves? Okay. It felt like an interview instead of like a date, I don't know. I felt like I was applying for a job. Joo, en mä tiedä, mä jotenkin tykännyt siitä, se kysyi multa kysymyksiä tai niinku, et perustreffeillä mä yleensä oon vaan hiljaa. Mä en fiilaan tota muijaa, koska silleen, että se kysyy mitä mä teen niinku työkseni. Kuka kysyy tommosia? Mä en niinku täyttä naisen logiikkaa. Niin kiusallista niinku. Hi, what's your name? Brooke. Brooke, I'm Jasmine. Nice, nice to meet you. You're beautiful. Oh, thank you. You too. I can tell you care about your appearance. Yeah. Yeah. Hold hands for 10 seconds and stare deeply into each other's eyes. Jos sä menet ensimmäisillä treffeillä, eikö se aika turn off, että joku on sulle silleen, että hei, mä haluan puhua nyt paljon. Mä tiedän, että me nähdään ensimmäistä kertaa ikinä, mä en tunne sua. Mä en tiedä susta mitään, mutta voidaanko me vaan pitää toisimme käsistä kiinni ja tuijottaa 10 sekuntia toisimme silmiin. Ja se ei ole yhtään outoa tai kiusallista. On se ehkä tän verran kiusallista. Ja tän verran. Natural color? Like hazel? Same, but hazel green? Yeah, yours are more green. Yeah. Okay, that's enough. This is fun. I know. I don't really meet people out of bars or anything, so this is nice. When's the last time you've been on a date? 6 months ago? Really? No, like 5 months. Tää muija nauttii siitä, että se pystyy tehdä tolleen. Tää on niinku kilpailu, että kumpi on eka kusipää. Ja peruskysymys, milloin viimeksi sä oot ollut treffeillä? Tää nainen on silleen, varmaan kuin 1,5 vuotta sit. Sit se huomaa, että se nappi menee punaiseksi, alkaa vähän panikoimaan. Sit se on silleen, että ei kun siis joku 5 kuukautta sit. Ja sitä muija on silleen, että arvaa mitä? Tuhottu! Messu kotiin yksi. Ja mieti sitä, mitä sä et pääse treffeille vieläkään. Sorry. Mut hei, mä oon pahoillani. Anteeksi. Sä oot oikeesti ihan kiva treffiseuraa, mut 1,5 vuotta tulee menee täyteen. I don't know, I felt like I was really driving the conversation. How are you? I'm well. What's your name? I'm Jasmine. Jasmine and Britt. The date begins now. Are you nervous? Yes, very much so. Yeah. My mom put a lot of pressure on this. Why? Does she want you to... It's speed dating and she said like 20 people I'm bound to find somebody. Pahin juttu on just se, että jos joku sanoo, että se on tosi hermostunut, sit kun joku painaa sitä nappia, niin se on vaan tosi masentavaa. Ja tää nainen just kertoo, että se mutsi koitti kannustaa sitä vielä ja toivoo, että se löytää tapailukumppanin. Jos tää muija on niin kylmä, mä tiedän, että se on. Että se vaan silleen, että okei, joo, toivottavasti sä löydät jonkun... Mä en tiedä, mä olen varmaan itkeä. Oh, yeah. So she wants you to settle down. It's time, yeah. Yeah. For her. Do either of you own a gun? Mitä? Tää nainen omistaa aseen, se huomaa sen ilmeisesti. Sä oot antanut pakit ihmiselle sen takia, koska no se tuntuu ihan työhaastattelulta. En mä tiedä, musta tuntuu, että mä puhuin koko ajan. Mut sulla on vittu ase sun himo. Niinku mitä? You own a gun. I do. That's awesome. Protect yourself. Thank you. Tell me about that actually. That's really interesting. Because I am an attractive young woman that you never know what can happen. Thank you. That's great though. But yeah, okay, so you're not like put off by that? Because most people are. Näillä on oikeasti niinku synkkaa. Näillä on yhteisen kiinnostuksen kohteen, se on aseet. Well played.
kid. Musta kyllä tuntuu, että muija silti painaa sitä nappia. I know how to shoot a gun. I've been shooting since I was 14. Brent is divorced. You're divorced. Niinku, come on, nappi. Mitä sä teet? Niin selvästi synkkaa ja menee hyvin ja niinku ne on kiinnostuneet toisistaan. Ja tämä nappi on silleen, että hei, näyttää menee tosi hyvin. By the way, tää toinen muija on sit käynyt niinku tosi paha avioero läpi ja se on ihan paskan siitä. Ja se menetti niinku 50% kaikesta. Sillä on just ja just varaa ruokaa. Silleen mä vaan haluun niinku infoa tän verran. Mut hei, näyttää menee vähän hyvin, mut hei, sä voit kyllä oikeesti silleen painaa tätä nappia. Et kuka ei tuomitse. Et niin brutaali jotenkin. Yes, I am. Do you have any kids? No, I do not. No. Would you get married again? Oh yeah. Yeah. Oh okay. Yeah, for sure. For the right person. For the right person. Cool. Yeah, I'm very pleasantly surprised. So. Well, I'm glad I did that for you. Yeah. Not no disappointment whatsoever. Congratulations. You have won the button on an all expenses paid second date. Tämä on jotenkin oikeesti niin brutaali sarja, ja sit silleen, että periaatteessa sarjan idea on se, että se kummalla on vähemmän, mitä sä nyt sanois, rankempi kokemus menneisyydestä, ja se kumpi on enemmän kusipää voittaa tän sarjan. Et silleen tavallaan, että jos sä vaan pystyt kylmästi painaa nappia, ja saamaan joku toisen katoamaan, niinku tiputtaa sen pelistä. Sillä aikaa, kun se kertoo jotain tosi henkilökohtaisesti itsestään, niin sus on voittaja aina. Kusipäisin kilpailija voittaa tämän kilpailun. Jos sulla aseet himas, okei. Jos sulla on koulu kiusattu. Ja mut kiitti kaikille, jotka tsekkasi tämän videon. Ja tää on tosiaan neljäosainen sarja. Et jos te haluatte nähdä reaktio kakkososaan, niin pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle. Eikä mun muuta, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.